Moi moi! Kiva, että olet liittynyt seuraan. Ihanaa! Tänään me puhkaistaan silmiä ja revitään suolet perseen kautta ulos. Tämä on Resident Evil 2. Tervetuloa! Keep out! Niinkö? Okei, watch me. Minä en usko, että sinä olet kuollut. Vaikka verivana johtaakin sinuun, minä en usko, että... Se on vaan varjo. Okei. What the fuck? Mene muualle! Ammu sitä päähän! Tekeekö nää yhtään mitään nää luodit? Teillä on oikeus vaieta. Jesus. Voitko kuolla? Nyt! Häh? Siis tää on sun eka päivä duunis. Paskempaa eka päivää saa kyllä etsiä. Kuka narisee? Ei narise. Ei nari narisee. Oh, oh. Tämä loksautti minun leuat. Sisään? Onko se pizzamies? Ei oo pizzamies. Oh damn! Oh damn! Ja sinnekö lähtee mainokset? Ei voi lähteä. Ei ollut minun syy. Herranjestas! Nyt näet tulee... Juu! Kelis puukelis sanoo pelottava pontso sillä välin, kun tuota... Maikki teki jotakin hölmöä. Ja minunko pitäis uskoa, että sinä olet kuollut? Pomppaa mun silmille. 3, 2, 1. Ai mun olkapää! Aika heikko suoritus. Oisit sä pystynyt parempaankin? Vai eikö oikeesti energiaa enää riitä? Söisit vitamiineja. Mikä? Mitä helvettiä? Mikä jumalauta sä? Ei! Sisälle sitä! Perkele! Mä tunken flashyn sun suuhun. Ime sitä. Se jää nyt sinne se flashy. Hyvin käytetty flashy. Älä sano, että se yksi mulkku on täällä vielä. No tuossahan se katossa on! Hei, bitch! Hyvää perse. No, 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 et tule sieltä! You got this, Leon. Alpha. Kuka? FBI! Arvaanko sillä mitään merkitystä tässä tilanteessa? Okei, nähtävästi on se. Mä en luota kenenkään teistä, varsinkaan sinun, jolla on hiukset kasvojen edessä. Sieltä löytyy jotain järkyttävää, kun mä siirrän ne hiukset pois. Siellä onkin koirafiltteri, joka on vielä pahempi. Joo. Nähdään ensi jouluna. Oven takana numero 1 löytyy. Don't do that shit to me! Oh no. Pysy siinä. Pysy siinä. Älä juokse! Hyvä poika! Ylös, alas. Ylhäällä pimeää, alhaalla valot. Mennään alas. En tiedä kumpi on se parempi vaihtoehto. Mennään ylös. What? What? Aha, anteeks! Ei, ja otetaan taas, mulla on iso mies perseessä! Elikkä täällä. Hei, herra Thanos, herra! Älä napsauta sormiasi! Holy moly! Juukelis puukelis sanoo juu! Ei hätää. Sadetakki hulmua, Eida juoksee. Katsokaa tuota näkyä. Eikö se ole hauskan näköistä, kun ihminen juoksee täysin? Get out of there! No ei, kun mä jää tänne! Täällä on oikeesti tosi hyvä olla! Look at me! Oh, I'm so sexy! Oh shit. Oh shit! Mennäänkö kahvilaan? Semmoset pullakahvit. Sotkun munkit kyllä maistuis. No niin, no siinä on Berliinin munkit heitetty päin seiniä. Oi joo, vuoden pelikanava pysti, kiitos! Alaspäin en halua mennä uudestaan enää. Hei, mitä helvettiä! Holy shit! Ei! En tule koskaan tykkäämään sinusta. Vika ei ole sinussa, vika on minussa. En vain nauti seurastasi, okei? Okay? Oh!
Aha! Ähä. Sitten meidän pitäisi hankkia takaisin se... Pidätin hengitystä. Supistin kaikkia reikiä. Tässä sitä nyt ollaan. Heippa poliisipäällikkö Sety! Nähdään! Avaimet! Laita ne sinne! Doki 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 doki! En mä halunnut, että oikeesti niinku hyppäätte tänne! Härrä jää. No niin joo. Ois ottanut renniä. Ois loppunut tuo närästys. Ja nyt hävis se iso mörkökin. Oikeesti. Oikeesti. Oh no, I'm down. Come over here. Älä tule tolla tavalla, en tykkää. Sun on hyvä päästä iisisti. Hop, noin. Heippa. Nähdään seuraavassa elämässä. Oo, sä tiputit sun kenkäs. Hei, hei tuhkimo. Oh shit. No! Yeah! Ei se pysähy. Sä et ole hämähäkkimies. Mikä näkyy tuo on? Mikä sieltä tulee läpi? What? Okei, okay, backi, backi.